No niin. Otetaanpa tähän uisin päivitystä vähän. Ja tämän pätkän jälkeen tullut sitten tosiaan ne eiliset iltakalastuspätkät. Eli nyt eletään niin kuin tiistai aamupäivä. Ja tästä tänne osti. Siinä on Rapalan tuommoinen popperi. Tämä on just se. Tätä uitetaan sitten siinä veen pinnalla. Ihan kaislikossa pystyy, kaislikon reunassa, kaislikossa lumppeiden vieressä. Tällä vaan pomputtelilla siinä veen pinnalla, tähän se haaki törmää sitten. Ne on niitä ihan hyviä haakipaikkeja nyt löytynyt. Semmonen. Sitten on tämmösen osti. Maximus Predator. Tuo ihan hyvän näköinen, siinä on sitten tommonen niinku jikipiä perässä vielä. Semmonen ja sitten ostin tietenkin kaksi vielä perinteisiä vinnospuut. Nämä on hyviä. Hyvin on toiminut kyllä tuolla kaislikossa. Just semmoisessa kaivissa hirveästi vaikeassa paikassa. Niin tämä toimii kyllä siellä. Ja tuo väri edelleen, niin vihreät värit toimii ainakin tiellä vesistöstä, kun on tummo tuo vesistö. Tämäkin on just tämmönen. Kaikki nämä vihreän sävyt. Niinku tuokin vihreä, tuollakin tuli eilen haaki. Näin. Ja nyt lähdetään katselemaan eilisiä kalastuspätkiä. Tilanne, onko tuppi? No vittu, tuppihan se oli. Sääkkätti, että onko isompi kuin tässä meillä on ostetun naaholle, niin melko vonkalle pomppasi, kun olisiko 4-5 kiloinen ollut. Tässä on isomman, pitemmän aikaa näitä kytisilti. Semmonen. Tuppilinja jatkuu. No niin. Täällähän sitä ollaan ja minä oon soutuvuorossa. Kapteeni. I am the Captain America. Ei oo vasta tullut, kun se yksi saatana tuppi. Lähetään tuosta hakemaan toinen isompi ääni. Näytän vähän maisemat. Hyvät on maisemat. Oh. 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 Ei vittu pääs irti. Tässä on. Nyt on tässä ottanut. Tullut jonkun verran tärppiä. Kala on otilla. No en tiedä onko otilla, mutta kovasti tuntuu uisinta jahta. Nyt on. Nyt. Nyt. Nyt on. Siellä on. Tärppi on. Hyvä. Nyt on jo hyvän kokoinen. Karkka. Ihan hyvin pitäisi olla kiinni. Möykkä. No älä, niin. Älä anna pomppaa. On syvä. Nyt on syvällä. Nyt on syvällä. No niin. Tulihan se metyykkää sieltä. Tuossa äsken lähti tuosta venneestä, niin minä sanoin, että minäpä otan sen nyt. Tuli. Peruke. Vittu tarpi. Nyt otti kyllä syvällä. Sillä on vinnospu niin syvällä turvassa, että pitää... Johtako tuota pienleikkoa? Joo, se on. Ihan kiloinen lötkö. Sinne lähtee. Hei hei.